ei tullut laivaa, vaikka odotin. Imatran valtiohotelli on kyllä aina yhtä nätti. Nyt kuulostaa siltä, että tuolla koski vapaana. Mennäänpä katsoa. En ole koskaan nähnyt, että se on vapaana. Se on aina ollut padot kiinni, kun on käynyt täällä. Siinä oli joku huumori-ihminen kirjoittanut viesti. Arvosana Imatran kosken kuohuille 5/5. Tässä on se Katariina nimen kaiverus vuodelta 1772. Ihme hyvin se on säilynyt. Jännä, että portaatte kiipeminen ei tuntunut yhtään missään. Varmaan kun mä oon pyöräillyt silloin nuorempana, niin luulet, että hyvä kunto johtuu siitä. Voisi muuten vaan levahtaa tässä väliin. No ei nyt oikeesti ota noin kovin. Mielestäni en ole koskaan ollut yötä tuossa valtiohotellissa. Olen kyllä käynyt siellä monia kertoja. Pitää ottaa ohjelmaa. Mä aion näillä bonuksilla ostaa ehkä ulkomaan mappi, kun mä en näe kotiin. Thank you.
Tervetuloa Karavaraani keittiöön. Tällä kertaa on tämmönen grillausmeininki ja grillievänä on kanapekonia ja jätti erkkusieniä. Asetellaan ne noin. Sekä grillimakkaraa. Tuohon. Ja maissia tietenkin. Nyt sitten odotellaan hetkinen ja meidän grilliherkut on valmiita. Mun ensimmäinen käynti Olavinlinnassa ja oli tosi mielenkiintoinen.
tosi hyvä opas oli. Tunnissa kertoi todella paljon asioita. Ja kun menee tuonne opasta tulla kierrokselle, niin sieltä näkee noita paikkoja, mihin ei pääse sille, jos ei ota sitä kierrosta. Tosi, vielä tosi nätti päivä. Tosi mielenkiintoinen paikka.